Noin, nyt on sitten juostu tämän päivän juoksut ja kävin tuossa tommosessa paikassa, kun sieltä saa kaiken näköistä herkullista valmista ruokaa, mikä on niinku jäädytetty näet. Ja jotain muitakin. Otin tommosia meatballs sieltä. Siinä on 103-140 meatballs, painaa 1,36 kiloa. No ei ne varmaan iso kokoisia ole silloin, kun niitä on niin paljon. Ne pienetkin on ihan hyviä. Et siinä on 3 paunaa. Mitäs ne makso? 9,99 ja ei tule veroa eikä täksiä siihen, koska se on ruokaa. Mut yleensä kyllä tuommoiseen valmisruokaan tulee. Ja nyt ei tuossa näytä olevan, että se oli vaan 10. Ei kannata edes sitten tehdä tolla, mutta mä tarvin ne, mitä mä meinaan tänään tehdä ruuaksi. Niin kaikki arvaa varmaan, mitä se tulee olemaan, mutta tarvin noita meatballsia. Tosiaan tommonen paikka. Täytyy enempi tulla käymään täällä. Siinä on vieressä on tommonen pizzapaikka sit tossa, mistä saisi pizzaa ja sieltäkin saisi jotain spagettia valmista ja kaiken näköistä muuta. Ja sit tossa on vielä tommonen kahvipaikka, missä mä en koskaan käy. Noin, nyt katsotaan mitä, millaisia ne on, kuinka. Nää on valmiiksi paistettuja. Nää ei tarvi oikeastaan kuin lämmittää vaan. Et sieltä olisi saanut ne kovaa kauppas noita kaiken näköisiä saastota, spagettisaaseja ja muita tän kanssa, mutta mulla nyt on niitä. Et täällä on tämmönen pussi näitä. Oho, aika painava. Onhan siinä melkein 1,5 kiloa näitä. Italian meatballs. Niitä on ruotsalaisia ja niitä Swedish, mutta niitä mä en tykkää. Ne ei oo hyviä. Nää Italian on ainut oikea, että joo, nää voisi tehdä vaikka microwaveissa, mutta nää voi pistää tuohon spagettisaas kyllä ihan hyvin, niin kuin mä aina teen. Siinä olisi sitten loppuaineet, että tehdään tätä spagettia. Siinä on 900 grammaa, en mä niin paljon teen, mutta ja kuuluisaa spagettisaas. Tämmöstä. Täälläkin on vähän tota lihaa mukana, et ei nyt paljon, mutta tehdään yksi purkki ja mä säästän nää loput, en mä näitä kaikkia sitten lähelläkään. Noin, nyt pistetään sit tosta spagettit kiehumaan ja toi pistetään toi spagettisaas sinne. Joo, tää on hyvä paikka. Niillä on hyviä, tulee noita flyereita aina ja diilejä, mut mä harvoin siellä käyn, mut täytyy alkaa enempi käymään. Nää tulee paljon halvemmaksi kostaa tuolta ruokakaupoissa niissä pakseissa, et tosiaan. Siitä nyt sitten pistetään kaikki tulille ja katsotaan mitä siitä tulee tänä päivänä. Siinä kiehuu vesi, tai ei kiehu, mutta laitoin tuohon kiehumaan ja otetaan täältä tämä, aukastaan spagettisaas, kaadetaan se kaikki tänne. En tiedä riittääkö tämä yksi vai pitääkö siihen laittaa 2 purkkia, mutta koitetaan. Aukastaan täältä tämä. Tämä meatballsit auki täältä. Tällä tavalla. Kaadetaan niistä tästä tänne. Kuinkahan paljon niitä nyt sit laittais. Voihan mä laittaa tuohon toisen purkin spagettisaasin. Tulee sit kerralla heti enempi. Just ton verran. Ei siinä ollut vielä 1,5 pussiakaan. Laitetaan siihen tosiaan toinen purkki tota. En tiedä, kyllä toi melkein riittäis, mut kun tätä nyt tässä on, niin otetaan tosta, sit tulee oikein kunnon annos, että siitä riittää sitten muutamaksi päiväksi saa syödä tätä spagettia tässä. Noin. Nää saa sit siinä kiehua. Ei nää hirveen, ne sano tossa joku 15 minuuttia, 20 minuuttiakin, että pistetään se nyt ensin tonne hai lämmölle, että korkealle, että se rupee kiehumaan. Ja joo, siinä kiehuu toi, vesi rupee kohta kiehumaan ja lisäsin sinne vähän tätä merisuolaa tässä, kun mun toi suolapurkki on vietua hellan takana ja tää nyt oli tässä lähinnä, mut noin paljon noitakin sit vielä jäi tossa ja tämäkin on vehnäjauhoon loppu, unohdin ostaa sitä, nyt ei oo maitoa eikä oo tota pistää kahvia, mut saahan sitä huomenakin.
pistetään tuohon kansipäälle, että toi lähtee jo kohta tuossa kiehumaan, niin saadaan panna se vähän hiljemmälle, pienemmälle. Joo, kyllä se siitä tulee taas. Nyt on valmista sitten tämä ruoka on valmista. Tehdään pieni testi tästä näistä meatballeista ja spageetisaasista tässä. Oho, tulikohan tuohon vähän liikaa. En mä ihan noin paljon jaksa. Otetaan sit lisää, jos ei se riitä, mutta noin. Vaihdetaan näitten paikkaa. Siihen tämä. Ne on siellä muhinut nyt sen aikaa, että ne on varmasti on hyviä. Ja tähän suoraan päälle vaan tällä tavalla. Et näinhän tää on kaikkein parasta käyttää, ettei sitä miksaa niin kuin yhteen, vaikka mä oon joskus sitäkin tehnyt, mutta tälleen se italialaiset kaikki tekee, että ne pistää sen pastan päälle tälleen. Eikä sinne ikinä sinne sekaan, mut se nyt on ihan makuasia, mitä jokainen tykkää. Et se olisi tommonen. Eiköhän tolla pärjää. Tuollainen pieni annos sitten. Pistetään siihen vielä toi hyvä haarukka ja etitään vähän juomista tuolta. Mulla on vielä kapsoodaa tuolla joku purkki. Niin tässä on tän perjantain safkat ja näyttää olevan, että on vielä huomisenkin. Jos ei vielä sunnuntaihinkin riitä nämä. Et no, sen näkee sitten, kuinka tää tekee kauppansa, mut kyllä tää hyvää on.